Tervepä mua, se lauantai-iltapäivä. Läksin kävelylenkelle. Eli tämmösen 2 kilometriä per sivu, eli käyn tuossa kaupassa. Nyt vähän liukasta tässä on. Paikotelle kyllä, mut pärjää leko hiekotettu. On sitten kyllä murske uppo tonne jääsekkaan, mutta tässä on asfaltti, että alkaa taas sulamaan. Tuossa reunassa kun kävelin, niin pärjää edelleen. Ja läksin perrottaa, jäänpä tuossa. Kun tämän pitempi matka on, niin se on samalla tämän päivän lenkin tähän näin. Tällätty. Sellosta. Joo, lumet on tuolla ihan silmissä hävitä. Täälläkin päin vettä on satanut ja vähän on tullut räntää ja tiellä on sohjo. Nyt on suvat nuo tietyt märät. Nyt on jo yli puolessa matkaa. Kyllä se tästä kun ei ole mihinkään kierrettä, niin tässä pärjää vee. Tässä tuolta terveen tilanne. Terveen tilanne on kohtuullinen. Puolot on nyt syötävää lääkkeitä. Mutta ei mitään muuta nyt ei tällä kertaa ruveta tekemään. Tämä on niin jotenkin asettunut. Sitten tuota katsotaan vielä diagnoosataan. Jos tässä pärjää. Mutta ei toista kertaa ruvettu niitä rytmejä kääntämään. Me yritettiin aikaista, mutta ei onnistunut ihan siihen. Nyt tässä vaan mentymään päivä kerralla katsotaan, miten se voimat ja kunto tässä kehittyy. Sellaista. Siinä on satamon herkku. Kyllä. Siinä voi se sähköauton varata. Latauspiste. Joo, että tällaista tällä kertaa, että ei tässä ole sen kummempaa, niin tämä tässä kaupalla vähän ja niin poispäin. Mutta kun palataan asiaan, morjesta vaan.